No niin, nyt on tallennus päällänsä. Niin mäpä voin aloittaa tätä sitten näytönjaon, niin no niin, nyt pitäisi varmaan näkyä. Kuikatkaa joku, jos ei näe. Ainakin mun ruudulla näkyy, että olisi Näkyy. jakama päällä. Niin, pidän semmoinen parikymmentä minuuttisen monologin tässä. Eli miten Geonautit ry:llä ollaan tehty suurtapahtumia, niin haluttiin nostaa talouspuoli, lupa-asioita, muita tärkeitä lainkohtia, Geocaching HQ:hun liittyvät jutut sekä sitten lyhyesti vähän organisointia, mitä me ollaan huomattu, että on tärkeää huomioida, kun näitä tapahtumia järjestetään. Sellaiset asiat käydään nyt läpi. Toki paljon muutakin liittyy tapahtumien järjestämiseen, mutta varmasti esimerkiksi joku lakkätköön tekemiset sellaiset on helpommin niin kuin itse keksittävissä, että miten niitä voi toteuttaa. Ja se on semmoista näkyvää osaa suurtapahtumista, mutta nämä on niitä taustalla tapahtuvia asioita, mitä ollaan haluttu nostaa esille. Talouspuolesta ollaan miten ollaan tuloja hankittu tapahtumia varten, niin yksi tosi tärkeä ja mistä yleensä helpoiten saa nuo kaupunkiavustukset. Meillä kun ollaan valtakunnallinen yhdistys, niin tulee usein ongelmaksi, että se kotipaikka pitää olla siinä kaupungissa, mistä tukea haetaan. Mutta jos on paikallisia yhdistyksiä, niin silloin sitä helpommin saa. Ja kaikilla kaupungilla tai paikkakunnilla välttämättä ei ole tuommoista rajoitusta, mutta monesti se on kirjattu johonkin hakemussääntöihin. Sitten yhteistyökumppaneita kannattaa hankkia muutenkin kuin pelkästään pyytämällä rahaa. Eli mitä vaan tavaran lainaamista tai muita avustuskeinoja, niin kannattaa hyödyntää. Niihin lähdetään helpommin mukaan kuin pelkästään tarjoamaan rahaa. Se on yleensä halvempaa niille firmoille tai muille yhteistyötahoille, niin sieltä saa helpommin sitten kaveria tapahtuman järkkäämiseen. Sponsoreiden osalta, mitä ollaan itse huomattu, kyselijöitä on paljon, niin suurimmaksi osaksi jää aika lailla tyhjät vastaukset tai ei tule vastauksia ollenkaan. Aika hankala on suoria sponsoreita saada. Ehkä sitten paikallisesti vähän helpompi, jos on tuttuja, kenen kautta kysellä, mutta jos lähtee ihan vaan netistä etsii yhteistyötä ja laittaa hakemusta, niin on ollut ainakin meidän kohdalla tosi tuskainen työ. Ja sitten me ollaan hankittu myyntipaikoilla paljon tuloja. Ollaan osalle myyty kiinteähintaisia jotain esittelypisteitä, tai sitten ollaan tehty semmoisia diilejä, että myyjän prosenttiosuuden mukaan, tai niin kuin myynnistä otetaan tietty prosenttiosuus sen mukaan, mitä he myy tapahtumassa. Ja he sitten laskutetaan tapahtuman jälkeen sen mukaan. Se on myyjällekin semmoinen huolettomampi, kun tietää, että ei nyt ainakaan jää tappiolle tapahtumasta. On välillä ollut pienempi kynnys sitten lähteä mukaan tapahtuman myyjäksi. Menopuolesta suurimpia menoeriä on tapahtumapaikka, tai meillä on ollut joko se, että se vuokraaminen tai joku aluemaksu, tapahtuman rakentamiseen liittyvät kulut, ja sitten jos ei ole valmiita WC-tiloja, niin niiden hankkiminen on usein aika hintavaa. Vapaaehtoisiin kuluu rahaa ruokailumerkeissä, tai sitten jos on jotain vapaaehtoisten teepaitoja, huppareita. Meillä oli viimeksi nimilätkät, mitkä jaettiin. Vaikka nimilätkät nyt oli aika pieni kuluerä, mutta kuitenkin tulee kuluiksi sitten vapaaehtoisista. Että ei kannata myöskään olettaa, että sinne ihan kuluitta saa kaikkia tekemään töitä.
vaikka ei varsinaista palkkaa heille makseta. Jonkin verran lupamaksuihin menee rahaa. Poliisin lupamaksu taitaa olla ainoa semmoinen pakollinen. Muut on sitten enemmän ylimääräisiä, mutta saattaa aiheuttaa kuluja. Turvallisuusjärjestyspuolesta ensiapu- ja järjestyksen valvojat, jos niitä ei löydy omasta takaa, että joutuu ostamaan, niin ne on aika paljon kuluja aiheuttavia. Tässä on tehty vertailuksi, mitä meillä on 2 edelliseen tapahtumaan mennyt rahaa, eli noin 8 000 tai 8 800 euroa on ollut kuluja noissa tapahtumissa. Siihen muutaman tuollaisen isomman kuluerän aiheuttajan on nostanut esille. Varsin erilaisista asioista on koostunut nuo summat. Esimerkiksi tuo Tampereen tapahtuma nyt olisi ollut tietenkin paljon edullisempi, jos ei oltaisi tämmöistä ulkomaalaista esiintyvää porukkaa hankittu, vaikka he ei mitään varsinaista maksua ottanut esiintymisestä. Näihin tai tämmöisistä tulee ne isommat kulut ja sitten paljon pieniä kuluja, mitkä kertyy sinne sitten päälle. Tuossa kaupungilta ollaan tosiaan saatu hyvin tuloja. Tampereelta varmaan oltaisiin saatu isompikin summa hankittua, mutta me oltiin aika myöhässä sen hakemisen kanssa, että meillä ei ollut siinä vaiheessa mitään budjettia edes laskettuna, kun lähetettiin hakemusta menemään. Se oli meidän kohdalla vähän huono tuuri ja jäi tuet pieneksi siltä osin. Itse äänestys tuossa Malsen masseissahan voitettiin tapahtumalla kyllä ihan ylivoimaisesti. Siinä oli tämmöinen tiivis katsaus meidän talouspuoleen. Yleisiä lupa-asiajuttuja, mitä on pakollisia kautta suositeltavia, niin poliisin tapahtumailmoitus, se on aina pakollinen, kun järjestetään tapahtuma, missä on isompi porukka. Turvallisuussuunnitelma vähän vaihtelee tapahtuman koon mukaan, mutta on kuitenkin, kun on yli 500 hengen tapahtumista kyse, niin ihan suositeltavaa, jos ei ole pakollista tehdä. Jätehuoltosuunnitelma on tosi vaihteleva alueittain. Ei sitä ole kukaan meiltä kysellyt, mutta isommilla kaupungeilla varsinkin se on listattuna, että pitää tehdä. Ja elintarvikkeiden myynnistä on hyvä huomioida se, että niistä yleensä pitää olla ilmoitukset tehty valvovalle viranomaiselle, vaikkakin myyjä ne hoitaa kyllä yleensä itse. Ja samoin teosto on semmoinen, mikä ottaa myös rahat pois, kyllä jos vähänkin musiikkia olet innostunut soittamaan. Toki en tiedä, millä he sitä tulevat tarkistamaan sitten jälkikäteen. Sitten sellaisia tärkeitä huomioitavia, niin vakuutukset on hyvä olla, tai tulee olla vastuuvakuutus, mutta on myös hyvä olla tapahtumajärjestäjän henkilövakuutukset. En osaa valitettavasti hinnoista sanoa yhtään mitään, koska meillä ollaan Suomen ladun jäsenyhdistys, niin me saadaan Suomen ladun kautta tarvittavat vakuutukset noihin tapahtumiin. En tiedä, miten paljon ne maksaa, mutta ehkä jotain satasia korkeintaan. Ja nostin vielä tuon, oliko Petterillä? Joo, 100 euroa on ollut meillä, mitä ollaan otettu näitä suurin piirtein vakuutukset. Nyt pätki niin paljon, mä en ainakaan sano mitään, se tuli tuommoinen puuromainen ääni. Ainakin tänne kuuluu ihan ok. Okei. Eli 100 euroa on suurin piirtein vakuutusmaksuhinta. Joo, se on varmaan mun kuulokkeessa häikkä. Joo, ja arpajaisverosta tosiaan nostin vielä, on tuommoinen monimutkainen tuo arpajaisvero, jos on näitä ilmatteeksi. Tai vaikka niin kätköilypingo, missä arvotaan palkintoja, niin niissä on sitten
tuo verotushomma on aika tiukka. Kannattaa tutustua verottajan sivuilta. Enpä tosin tiedä niistäkään sitten, että miten käy, jos ei niitä maksele tai ilmoittele. No sitten Geocaching HQ:n suuntaan, mitä ollaan laitettu, niin toki jos olet järjestämässä suurtapahtumaa, sun pitää erikseen hakea sitä statusta. Ja se pitää hakea etukäteen vähintään 8 viikkoa ennen tapahtumaa. Yleensä sitä on haettu siinä vaiheessa, kun vuotta ennen saa tapahtuman julkaista, niin se on yleensä haettuna. Ja se pitää hakea, vaikka sä et saisi sitä statusta niin kuin etukäteen, että sun pitää kerätä ne villattentit, niin sun pitää olla hakenut sitä, että se kätkö voidaan, tai kätkökuvaus voidaan julkista vuotta etukäteen. Koska sitten pitää tulla, HQ:lta pitää tulla tarkastajille se tieto siitä, että se on sallittua julkaista se kätkökuvaus vuosi etukäteen. Se on se suurtapahtumakäsittelyssä. Mutta se pelkästään ei vielä riitä sitten, jos haluaa sinne noita signaaliasuja tai tapahtuma-omia Adventure Lab-pisteitä tai noita premium-jäsenyksiä esimerkiksi, niin ne pitää käydä vielä erikseen hakea. Sieltä tulee semmoinen oma tietopaketti tapahtuman järjestäjillä ja siellä on aikataulut, että milloin pitää hakea mitäkin asiaa. Niitä saa silleen tipotellen tietoa, että saako niitä ja näin poispäin, mutta ne pitää muistaa erikseen sitten hoitaa. Ne ei automaattisesti tule mikään noista muista asioista. No sitten vielä on monen lyhyt tiivistys, mitä me ollaan huomattu järjestelyjen organisoinnista. Eli selkeät vastuujaot. Kannattaa olla, että vaikka ollaan tekemässä tälle mukavaa yhteistä harrastusmielistä, niin se suurtapahtuman järjestäminen kuitenkin vaatii paljon aikaa. Siihen menee paljon vapaaehtoistunteja. Niin siinä on hyvä olla joku selkeä ydinporukka. Se on tietenkin sitten järjestäjäporukasta kiinni, että kuinka iso ydinporukka on. Onko se muutama henkilö tai 10, 20, 50 henkeä. Mutta kuitenkin joku semmoinen, kuka hoitaa suunnittelun. Meillä esimerkiksi on ollut yhdistyksen hallitus, jonka lisäksi Helsingissä kysyttiin paikallisia kätköilijöitä, ketkä oli jollain tapaa tuttuja, ei laitettu mitään avointa hakemusta. Ja Tampereella sitten oli tuo Buksin porukka meidän kanssa tekemässä sitä. Ja tietenkin sitten kun on se mikä porukka, minkä kokoinen tai missä vaan teettekin, niin pitää olla semmoinen sopiva porukka siinä suunnittelemassa ja järjestämässä. Ja sitten kannattaa myös olla eri tapahtumajärjestelyjen osa-alueille tietyt päävastuulliset tai vaikka pari henkilöä, ketkä vastaa, että jokin homma hoituu. On se sitten ensiavun liittyvät tai niihin labeihin tai mikä vaan yleinen ohjelma turvallisuuden. Jollain on hanskassa tietyt asiat, niin sitten se kuormitus pienentyy ja kaikki hommat tulee kuitenkin hoidetuksi. Viestintä on tosi tärkeä. Siihen tosiaan liittyy niin paljon näitä asioita. Me ollaan käytetty tosi paljon erilaisia WhatsApp-ryhmiä, että on joku pääryhmä ja sitten pienempiä alaryhmiä, missä keskustellaan näistä eri tehtäviin liittyvistä jutuista. WhatsAppin negatiivinen puoli on se, että viestejä tulee varsinkin loppuvaiheessa, kun alkaa paniikki iskeä, niitä tulee paljon. Sitten se tiedon löytäminen sieltä alkaa olla aika vaikeaa. Muista, että on nähnyt viesti, mutta se on sitten satojen viestien jälkeen aivan hävöksissä. Me ollaan käytetty sen lisäksi Google Drivea, että joku vastaasysteemi, mihin sitten tärkeimmät tiedot kannattaa nostaa erillisinä tiedostoina esille. Ja tärkeää on sitten myös muistaa hyvä viestintä vapaaehtoisten sekä yhteistyökumppaneiden suuntaan. Kaikki on kärryillä siitä, miten tapahtumajärjestelyt etenee, mikä on se oma homma siellä tapahtumassa. Sitten vielä tapahtumapäivästä se, että
se pitää olla se vastuullinen myös siellä tapahtumapäivässä, että kuka on kartalla, mitä siellä tapahtuu. Ei tarvitse olla koko ajan joku tekemässä tai ei se tarvitse olla yksi ja sama henkilö koko päivän läpi, mutta että jollain pitää olla kuitenkin tietyllä tapaa langat käsissä. Ja samoin se tapahtumapaikan rakentaminen ja purkaminen on tärkeää suunnitella hyvin. Esimerkiksi meillä Helsingissä oli kyllä suunniteltu kohtalaisen hyvin tai aika paljonkin tarkasti oli suunniteltu, mutta lopulta me oltiin koko perjantai-päivä melkein 12 tuntia sitä rakentamassa. Siihen sitten äkkiä saa uppoamaankin aikaa, jos ei ole tarkkaan suunniteltu. Ja sitten vielä tapahtuman jälkeen on hyvä muistaa se viestintäyhteistyökumppaneiden kanssa, muistaa lähettää laskut ja kiitellä ja kysellä, minkälaiset tunnelmat jäi, niin ehkä sieltä saa sitten uusia yhteistyökumppaneita tuleviinkin tapahtumiin ja myös se järjestää porukan kanssa käydä palautekeskustelua. Saa sitten kaikille hyvän tapahtumaan siitä. Ja tässäpä oli mun tämmöinen tiivis 20-minuuttinen paketti. Onko jollain nyt tässä välissä semmoinen tarve kysyä vai päästetäänkö tuo muita välillä ääni? Ja aika käsiä nousen. Otatteko te, Petteri, sieltä kopiin sitten? Joo, kiitoksia. Otetaan koppia, avata linjat. Ja meillä on täällä just saatu hallituksen kokouspäätökseen ja meitä on täällä useampiakin vielä paikalla. Osa kuuntelee tämä autossa matkalla kotiin, käyttää ajan tehokkaasti. Mutta tuossahan tuli hyvin kattavasti kaikki lähestulkoon, mitä oli tarkoitus meidänkin kertoa. Me ollaan nyt 2 tapahtumaa järjestetty. Ensimmäinen oli tuolla Vuojoen kartanolla Eurajoella ja sitten toinen oli Yyterissä Porissa. Ja nyt on Rauman suhteen kauheat paineet, kun näissä 2 ekassa tapahtumassa oli yhden kävijämäärä ero, että päästäänkö me yhtään samaan haarukkaan tämän Rauman kanssa. Eiköhän. Ja yhdistys perustettiin silloin ennen Eurajoen tapahtumaa ja pankkitili piti avata, että ne on semmoisia, mikä käynnisti nämä kaikki operaatiot, ne melkein kannattaa hommata, helpottuu näiden tapahtumien järjestäminen. Niitä ollaan tänne listattu. Samaten se, että järjestelyissä kannattaa olla hyvissä ajoin liikkeellä. Että Rauman tapahtuma, mikä on ensi huhtikuussa, niin Rauman kaupunginjohtajan kanssa käytiin 2023 ensimmäisen kerran keskustelemassa aiheesta niin ei tule sitten semmoista painetta, että saa olla jo aika hyvässä mallissa ollaan jo Rauman tapahtuman suhteen, että saatiin tilat heti varattua ja näin ja Rauman kaupunki on hyvin tukenut tiloja ja muussakin muodossa meidän touhua ja ovat innostuneita siitä, että me järjestetään, on kiva tehdä töitä. Talkooväki on tärkeää ja niistä me ollaan koitettu pitää hyvää huolta ja meidän budjetit on ollut hiukan isompia, mitä nuo äsken näytetyt on ollut, mutta me ollaan niin kuin ajateltu tätä juttua sillä eteenpäin, että pidetään talkoolaiset tyytyväisenä, niin se on niin kuin laittaisi rahaa pankkiin, että käytetään samoja henkilöitä jatkossakin, niin on homma hanskassa. Ja isolla opintoretkellä ollaan oltu koko 5-6-vuotisen ajan, että vieläkin tulee uusia asioita, mihin törmätään, mutta näkee, että niinku tietynlaiset roolit on muodostunut ihmisille, ketä hoitaa mitäkin. Ja suhdeverkot on tärkeitä, että jos ei semmoisia ole, niin sitten kannattaa hommata siihen organisaatioon ihmisiä, kenelle ne on kunnossa, koska just niin kuin Lauri sanoi, että asiat lutviutuu paljon paremmin, kun on olemassa olevia suhdeverkostoja tuonne yritysmaailmaan ja kaupunkiin ja monen muuhunkin tärkeäseen instanssiin. Se tapahtumapaikka kannattaa miettiä tarkkaan ja myös se pysäköinti siellä Eurajoella
meillä, jos olisi ollut vesisade, niin oltaisiin oltu ihmeissään sen pysäköinnin kanssa, koska se oli peltoalue. Ja sanotaan, että jos Porin sää olisi ollut Eurajoella, niin se olisi ollut hirveän huono yhdistelmä. Niin nyt se meni noin päin. Tavallaan Poris, se oli meidän pelastus, että sato, niin ei se ollut ketään muita kuin kätköilijöitä. Ei ollut niitä auringonpalvojia ihan hirveän paljon. Riitti parkkipaikat ihan hyvin. Ja samaten kannattaa miettiä kaikki, mitä vaikutuksia sillä on alueelle sillä tapahtumalla. Et meilläkin Eurajoella, niin oikeastaan ainoa negatiivinen, eikä se ollut negatiivinen palaute, vaan kehitysidea, että yksi metsästysseura ilmoitti, että heidän hirvijahti meni vähän pipariksi, kun siellä oli ihmisiä GPS-laitteiden kanssa mettä täynnä. Toiselle metsästysporukalle ymmärrettiin ilmoittaa, mutta ei tiedetty, että niitä on 2. Niin toiselle jäi ilmoittanut, että siitä tuli sanominen. Ja totta kai tuommoinen väkimäärä jossain kaupunkikeskustassa aiheuttaa niin kuin varmaan ihmetystä, että siellä on se 1000 henkilöä käyttäytyy hassusti ja kurkkii penkkien alle ja muuta, niin niitä kannattaa vähän miettiä, millainen niihin varautuu. Samaten, että jos on jotain kapeita teitä ja muita, niin kannattaa varoa, ettei semmoisia väkimassoja paineista semmoisia suuntiin, missä on hankala liikennöidä. Yhteydenpito, se mainittiin jo, että varsinkin tämä sisäinen tiedottaminen talkoolaisten ja näin yhteistyökumppanien, niin on todella tärkeää, että tiedetään missä mennään. Että helposti työryhmät tai suunnitteluryhmät jumiutuu siihen, että omassa porukassa pyöritellään asioita ja mietitään ja unohdetaan se kertoa sille koko järjestävälle porukalle, että mitä ollaan tekemässä. Että porukka niin kun kokee sen paljon omammaksi, mitä aikaisemmassa vaiheessa pääsee mukaan suunnittelemaan ja on kartalla, että mitä tehdään. Ja sitten se on se HQ:n tämmöinen megahakemus, minkä sieltä netistä siinä kohtaa saa, kun tätä tapahtumaa haetaan, niin se on aika hyvä tsekkauslista, että mitä asioita kannattaa käydä läpi, miettiä. Oliko meillä jotain muut vielä? Siinä pääpiirteissä, mitä meille tulee mieleen. Niin sen verran voidaan sanoa vielä, että meillä on jokaisesta tapahtumasta ollaan laadittu sellainen loppuraportti, mihin vähän kun on aikaa kulunut, ollaan saatu kaikki se palaute, mikä on ollut todella kivaa luettavaa ainakin tähän asti, niin niitä ollaan listattu sinne ja kaiken näköistä, että jos on jotain kehitettävää tai mietittävää seuraavia tapahtumia ajatellen, niin semmoiset raportit löytyy ja niitä kyllä lainaillaan sitten mielellään muillekin instansseille, jos näitä haluaa ruveta järjestämään, niin saa kyllä tutustua niihin, että sieltä voi saada hyviä vinkkejä. Mutta ei meillä tämän ihmeellisempää. Joo, teiltä tuli kyllä hyviä nostoja, varsinkin tähän alkuvaiheeseen. Aika monta vaihetta skippasin tässä, mitä me oltiin nostettu, niin sieltä tuli hyvät kommentit, että ne on kyllä se yhdistyksen toiminta ja pankkiasiat, ne on tärkeässä osassa tuota tekemistä. Ja sen verran voisi vielä sanoa, että sitten varsinkin loppuvaiheessa lähestytään tapahtumaan, niin talkoolaisten informoiminen, että me ollaan otettu se linja, että ollaan pidetty muutama talkoolaisinfo ennen sitä tapahtumaa, että siinä kohtaa, kun se tapahtuma alkaa, sen pystyttäminen ja tapahtuma ja sen purkaminen, niin joka ikinen talkoolainen tietää tehtävänsä, ettei tarvitse siellä ruveta kyselemään sitten, mitä mun kuuluu tehdä. Sitten me ollaan epäonnistuttu, jos ei ihmiset tiedä. Ja se on ollut edellytys, että sinne ylipäätään pääsee talkoolaiseksi, että on osallistunut näihin infotilaisuuksiin. Joo, se on varmasti tosi toimiva systeemi tuolta osin. Ja se tuli mieleen tuosta, me ollaan kanssa, ei olla niin erikseen tapahtumista, mutta meillä on semmoinen yleinen listaus, mitä on palautteista otettu vaariin, että meiltä myös saa kyllä tarvittaessa käyttöön sitä
Ja palautteita lukiessa, niin nyt oletetaan, että täältä löytyy jo kiinnostuneita, ketkä suurtapahtumaa lähtee tekemään, niin ainahan tulee olemaan joitain negatiivista palautetta. Se on sanomattakin selvää, että kukaan ei pysty tekemään semmoista tapahtumaa, mikä olisi ihan jokaiselle täydellinen ja kaikilta osin mieleen, mutta että sieltä pitää osata sitten lueskella sen verran, että mikä on oikeasti semmoista, missä voidaan kehittyä, aina pystyy kehittymään, ja mikä on sitten vaan jotain semmoista turhautumista muista asioista, joka pitää vaan päästä jollekin purkamaan. Jos siellä nyt 1,000 valittaa jostain aivan sattumanvaraisesta, niin siitä ei välttämättä kannata ottaa niin kuin murhetta itselleen. Mutta on tosi tärkeää kerätä mitä palautteita ja justiin käyttää sitä kehittää tulevia tapahtumia varten. Ja tavallaan tapahtumien järjestäminen helpottuu kerta kerran jälkeen, koska moni rahoitustaho on sellainen, että ne maksut tulee jälkimaksatuksena, eli jostain saat haalittua siihen ensimmäiseen tapahtumaan ne rahat ja saat siellä vähän tapahtumamyyntiä ja sitten saat sen jälkimaksatuksena jonkun osuuden siitä, niin on aina sitten helpompi sitä seuraavaa lähteä tekemään. On rahaa jo valmiiksi. Joo, se on kanssa, että ne saattaa tosiaan tulla ne tukirahat sitten vasta jäljestäpäin ja voi olla, että niistä joutuu tekemään jotain raporttejakin sitten vielä, kun on saatu rahat ja näin poispäin. Toki osa laskuistakin tulee, tai suuri osa tulee, ainakin meille on tullut jäljestäpäin myös, ja se vähän kompensoi, mutta se on ensimmäisen tapahtuman kohdalla, jos lähdet ihan nollista liikkeelle, niin se on aika hankala. Toki ei näihin välttämättä tarvitse edes tuommoista summaa rahaa laittaa kiinni, sehän riippuu tosi paljon siitä, jos sattuu saamaan tilan tai löytämään semmoinen alue, missä pystyy pienemmillä kuluilla toteuttamaan tapahtumaan. Ei tarvitse sitä niin kuin siinä mielessä murehtia, että pitää se yhtäkkiä 10 000 tai paljon teille nyt onkaan kulunut sitten rahaa niin saada kiinni tai kerättyä kasaan. Olisiko tässä vaiheessa kellään tullut jotain kysyttävää, mitä haluaisi tarkennuksia kysellä? Hertta. Joo, sen verran kiinnostaisi kysyä, että miten tuohon Rauman mega ilmoitetaan vapaaehtoiseksi ja milloin se alkaa? On, joo. Se alkaa tässä, kun me saadaan katselmointi tehtyä tuolla paikan päällä siellä hallissa. Ja ensisijaisesti pyritään saamaan meidän yhdistyksen jäsenistä porukka kasaan, mutta kyllä sinne muitakin otetaan. No niin, jes. Ja mitä kautta se ilmoittautuminen onnistuu sitten? Katsotaan sitä, sitten ei ole vielä ihan sitä mietitty. Okei, jes, hyvä, kiitos. Ja sen verran vielä yleisesti noista megoista ja suurtapahtumista yleensäkin, niin Suomessahan on totuttu siihen, että ne ei maksa mitään kävijöille, niin voi olla, että äänestetään jaloilla, tai ettei niitä jalkoja käytetä ja tulla paikalle. Eli se luo sitä painetta siihen, että ne kustannukset tulee just sille järjestävälle instanssille. Että sitä kautta ei välttämättä saa sitä rahaa, että kerää pääsymaksu. Joo, se on toki, mihin on totuttu täällä. Että yleensä minunkin kokemuksella nämä on ilmaisia ollut. Jorma. Joo, tervehdys täältä Kemistä. Mehän ollaan kanssa järjestämässä ensi vuonna sitä megatapahtumaa ja järjestöt on sinänsä niin hyvällä mallilla. Käsittääkseni aikataulussa ollaan kuitenkin. Mutta paljon teki sillä tekemättäkin ja tuossa teki aina hirviitti, kun kuuli näitä summia, meitä 8000 ja enemmänkin menee. Ja toki meillä on sitten se onni tässä kuitenkin tapahtumapaikka, eli se meripuisto on ilmainen ja kaikkia muutenkin saadaan sitä yhteiskaupungilta tulee paljonkin tavaraa sinne, miten me saadaan siihen korvaukset ja tavaraa se
talous niin siinä mielessä sitten, että sitä rahaa ei tarvitse niin paljon liikuttaa kuitenkin. Mutta sitten kysymys tuosta pankkitilistä, että mehän ollaan yritetty tässä avata ja katsoa kaikkia pankkeja, niin onko mitään konkreettia, että mikä pankki se olisi helpoin tai halvin? Meillä tässä nyt on näitä, silloin kun Torniomeka oli, niin meillä oli Holmi-pankki, siitä nousi 20 kuukaudessa ne kulut ja samaten oli Alisa-pankissa nyt muuttuu ja nämä normipankit sitten, ne on kaikki sitä samaa luokkaa, niin onko siihen mitään semmoista, onko teillä kellään tietoa sitten, että mikä se voisi olla semmoinen kätevä pankki tämmöiseen, kun rahaa me ei tänä vuonna oikeastaan tarvita yhtään, mutta sitten ensi vuonna se on sitä rahaliikennettä. Joo, Ei tuo on valitettava ongelma varsinkin pienillä yhdistyksillä. Mitä itsekin ollaan me tutkaillut, niin ne tuntuu, että ne on nuo yhdistystilit noussut aika kalliiksi ylipäänsä. Meillä esimerkiksi meidän yhdistyksen tili on Ålandsbankenissa ja se on siis ihan vanhoja peruja silloin, kun yhdistys on perustettu, varmaan hankittu. Meinattiin sitä vaihtaa, mutta todettiin, että se oli halvimmasta päästä se heidän kuukausimaksut, mitä löydettiin äkkiseltään. En tiedä siitä, en tiedä, olisiko Satakunnassa parempaa tietoa. Meillä on myös osuuspankista tili silloin avattiin, kun yhdistys perustettiin vuonna 2019 ja aika pitkälti suuruusluokkaa ne on siinä 10 ja 20 välillä ne pankin kulut kuukausittain. Joo, se on, ja varsinkin jos se niin kuin yhdistyksen toiminta on vaan se suurtapahtumaan järjestäminen, niin se, että kun se pitää olla kuitenkin kuukausia siellä se tili auki ja niin tavallaan menee kuluja, niin sitten se menee turhaan se kuukausimaksu, että jos ei ole yhdistyksellä muuta toimintaa, niin kuin toki Satakunnassa on toimintaa aktiivisesti muutenkin, niin se ei tavallaan silleen niin korostu ehkä se kuukausimaksu. Mutta sitten jos se on pelkästään suurtapahtumaa varten avattu tili, niin se on, totta kai tuntuu suurelta se summa. Jos menee pienestä budjetista 250 vuodessa kuukausimaksuihin, niin onhan se iso lovi sitten tapahtuman järjestämisellä. Yksi tapa tietenkin on, jos sattuisi jollain porukasta olemaan vaikka ylimääräinen talletustili, mitä kautta sitten pyörittelee rahoja. Pitää vaan kirjanpidon täsmällisenä, että pysyy rahat tallessa. Joo, näinpä se taitaa olla. Joo, ei mulla muuta se vaan tavallaan usko vahvistui tässä, että ei siinä paljon halpoja vaihtoehtoja ja olla. Joo, ei. Mun käsittääkseni sitä Holovi-pankistakin piti olla tulossa joku uudistettu yhdistyspalvelu, mutta senkin kuukausimaksut käsittääkseni nousi kuitenkin sitten kalliiksi. Silloin aikanaan se on ollut edullinen. On muuttunut senkin osalta sitten maksu. Mirva, ole hyvä. Katsotaan, kuuluuko. Noniin. Ihan vaan muutamia kommentteja näissä, kun järjestelyssä nyt täällä Tampereella niin paikallisjoukkueessa oli mukana, niin suosittelen miettimään sateeseen varautumista. Tampereella kävi mäihä, Porissa ei niinkään, eli oikeasti Suomen sääolosuhteet on vaan hankalat. Tässä on yllättävän monessa tilaisuudessa ollut tuuri sen sääolosuhteiden kanssa, mutta se on semmoinen, jota kannattaa oikeasti miettiä siinä kun järjestää, että mitä tehdään, jos rupeaa tulee vaakaräntää tai rakeita tai muuta vastaavaa. Semmoinen lisäys. Joo, se on kyllä aina melkoinen riskitekijä tuo säätila.
sisätilathan on aina sitten säästä riippumattomia, mutta nekään ei sitten aina kaikista parhaimmat välttämättä ole. Tai se riippuu todella paljon, minkälaiset tilat löytää tapahtumalle. Sisätilasta sen verran, että Eurajoen tapahtumaa ei olisi taas voinut järjestää ylipäätään, koska silloin oli tämä koronapandemia. Että se oli taas meidän tuuri, että se järjestettiin ulkoilmatapahtumana ja sattui hyvä keli. Että kyllä tuurilla ja Hammasharjalla on menty. Porissa ei käynyt tuuri, mutta Raumalla on varauduttu. Täällä on katollinen tapahtuma 2 L:llä. Joo. Onneksi Porissakin oli kuitenkin pieni pelastus, että siinä oli se sisätila ja katosta sen verran, että ei tarvinnut välttämättä olla ihan sateen armoilla. Olihan se toki rannalla aikamoinen tuiverus kävellä siellä sateessa. Nämä on niitä asioita, millä ei valitettavasti ihan mahdottomia tapahtumajärjestäjänäkään voi sitten kuitenkaan toivoa parasta. Mutta mikäli on mahdollista hankkia vaikka joku iso teltta sinne ulkotapahtumaan, niin sehän on yksi ratkaisu. Siinä ehkä sitten alkaa korostua se, että pitää tuntea jo henkilöitä, koska niiden hinnat on jo aika messeviä. Mutta on erittäin hyvä pointti kuitenkin, että hyvä niihin on varautua, mikäli mahdollista. Olisiko muita kommenttia tai kysymystä? Tai jotain, ei tarvitse olla spesifi kysymys, vaikka joku yleisempi, että mikä ollaan tässä sivuutettu ihan kokonaan järjestämisen osalta. Jos kukaan muu ei uskalla kysyä, niin mä kysyn Petteriltä, että te olette tainnut onnistua ihan hyvin noiden rahoituksen hankinnassa, niin onko jotain vinkkivitosia? Kannattaa pitää silmät auki ja nyt ideoita on tullut koko meidän jäsenistöltä. Meillä on 130 jäsentä Satakunnan geokätköilijöissä. Nyt tuolla on tuommoinen instanssi lahjoittaa yhdistykselle ja hakekaa ja on niitä sitten haettukin. Ja läheskään kaikista ei ole saatu, mutta on saatu ja tämmöiset leader-rahoitukset ja muut, ne on ollut hyviä. Niistä ollaan jälkimaksatuksena saatu ja alku saatiin yhdistys sillä lailla käyntiin, että yhdistyksen yksittäinen jäsen lainasi meidän yhdistykselle rahaa sen verran, että me saatiin homma käyntiin. Ja siitä tehtiin velkakirja ja maksettiin se sitten heti Eurajoen tapahtuman jälkeen takaisin. Mutta joo, ollaan saatu ihan kivasti, mutta ollaan me sitä aika hyvin ollaan kuluttamaankin. Välillä mä olen koittanut istua kirstun päällä ja välillä käy semmoinen tuuli, että tuntuu takamuksissa. Mutta kaikki tapahtumat on saatu plussalle. Tästä Porin tapahtumasta niin meidän yhdistyksen maksettavaksi jäi 3-numeroinen summa. Loput saatiin jotain. On. Mä sanotaan, että olen halunnut unohtaa sen summan, mikä meillä yhdistykselle jäi Tampereesta maksettavaksi. Sitä jäi paljon enemmän. Mutta se oli 4-numeroinen summa ja kyllä. ei alkanut ykkösen. Ei. Ja se oli meidän yhdistykseltä siis epäonnistunut rahoituksen hankkiminen siinä. Se oli valitettavaa sen osalta sitten monen tekijän summa. Onneksi kun meillä on pitkäaikainen yhdistys, niin siellä on ollut vähän enemmän sitten pelivaraa, että ei se yhdistystä kaatanut tuommoinen yksi epäonnistunut tapahtuma. Pienellä yhdistyksellä toki jos aloittaa, niin se voi olla aika ratkaiseva sitten tuo talouspuoli. Korjataan sen verran, että tapahtuma oli onnistunut.
Kyllä. Uskaltautuuko joku kysymään jotain muuta tai kommentoimaan? Anteeksi, mä en huomannut, tuli kysymys. Velas Keuravo tässä, tervehdys. Joo. Nyt ollaan suurtapahtumien järjestämisestä puhuttu. Minkälaisia edellytyksiä tarvittaisiin, että Suomessa voitaisiin järjestää gigatapahtumia? Mitä se vaatisi? Sano vaan Petteri, jos sulla on hyvää näkemystä. Niin, geopoliittinen asema on aika huono, että pohjoisesta ei ole hirveän vähän tulijoita, lännestä voi olla, toivottavasti ei tule idästä, ja jos tulee, niin on etelästä, että sitten täytyy niin kuin jollain tapaa miettiä ne kulkuyhteydet todella hyvin järjestää jotain ihan omi juttu, että kyllä se 3000 on haastavaa saada harrastajakuntaa Suomeen ylipäätään. Kyllä me tätä mietitty ollaan, mutta ei, Suomi on hirveän hankalassa paikassa siis gigaa ajatella. Joo, kyllä meidän mietteet on ollut vähän samanlaiset, että ne on aika rajoittuneet ne kaupungit, missä pystyy järjestämään. Mutta se on tosiaan ne kulkuyhteydet pitäisi olla niin suorat ja hyvät, että se saadaan. Sitten Suomen osalta, niin kuin suomalaisten kätkelyiden osalta on se, että villattendejä laitetaan suhteellisen niukasti. Yleensä se megatapahtumastatus saadaan kyllä nopeasti tai niin kuin kokoon, mutta sen jälkeen sitä alkaa aika paljon tipotellen tulemaan. Että esimerkiksi Tampereen kohdalla huomattiin, että viimeisen viikon aikana tuli varmaan 1/3 villattendia lisää, vaikka ei sinällään ollut meillä mitään käytännön merkitystä, mutta taas siihen nähden, että niitä pitäisi saada kerrytettyä se 3000 etukäteen. Oliko Petterillä joku jatkokommentti? Varmaan se Suomen harrastajakunnan vahva kasvu on ainoa ratkaisu siihen, että saataisiin se 3000 joskus aikaiseksi tänne. Kyllä on haastava, ja sitten on vielä niiden kuljetus- ja kulkuyhteyksien lisäksi niin se majoituskapasiteetti. Kyllä täytyy olla aika iso paikkakunta ja ei oikein muita tapahtumia siellä samanaikaisesti. Että jos tuommoista lähtee järjestämään. En mä sano, että se on mahdotonta, mutta että haastavaa ainakin näillä harrastajamäärin. Joo, väliin sanon, niin mun mielestä tekninen detalji siinä Giga-järjestössä on, että muistaakseni Giga-järjestäjä taho pitää olla järjestänyt 2 megatapahtumaa aikaisemmin, että voi edes järjestää Giga-tapahtumaa. Mutta tässähän me molemmat olemme järjestäneet 2. Mutta itse näkisin, että Suomessa ainoa paikkakunta, missä sen pystyisi järjestämään teoriassa olisi Helsinki, missä olisi, tai pääkaupunkiseutu nyt ylipäätään, niin missä on kapasiteettia majoitukselle ja näin edespäin, mutta haastavahan tuo on. Ensimmäisen kerran kuulin, että Giga-ajatuksista niin oli vähän Turun mekan jälkeen. Ei niin jälkeen, mutta Turun, mikä oli järjestänyt näitä, niin ne puhui jo, että olisi hienoa Gigasta, mutta sitä on pitkin vuosia kyllä porukka puhunut, mutta sen järjestäminen varmasti on vähän, no en tiedä onko turhan haastavaa, mutta aika haastavaa. Niitähän olisi varmaan maailmallakin aika paljon enemmän ollut, jos se olisi helppoa järjestää.
ne on painottunut Tsekkeihin ja Saksaan lähinnä, ja kaivelit sitten muutama harva ollut sitten muualla. Joo, se on toki niin kuin se vaatii järjestää porukaltakin enemmän, koska se, niin kuin, eihän sen tarvitse olla ohjelma sisällöltään mitenkään niin kuin mahtipontisempi tai näin, mutta että se pitää olla kuitenkin kaikki skaalattuna siihen kävijämäärään nähden. Ketkä nyt on ollut Kika-tapahtumissa, varmaan on ehtineet jonottaa siellä ja näin poispäin. Itse en ole siis henkilökohtaisesti käynyt, mutta mitä olen kuullut, että siellä helposti sitten ollaan ruuhkaisissa jonoissa ja näin, niin jos on joku ihan vaan vaikka läpipiste, joka vie hirveän paljon aikaa sen ratkaiseminen, niin sekin on sitten semmoinen asia, mikä turhauttaa sinne. Toki siinä vaiheessa ne ihmiset on jo paikan päällä, mutta kuitenkin, että kaikki pitäisi sitten osata skaalata siihen isoon ihmismäärään nähden. Vaatii paljon järjestäjiltä, mutta myös se, että se pitäisi saada markkinointua tosi hyvin ulkomaita myöten, että lähtekää tulee tänne kylmään pohjoiseen. Ei ole mahdoton, mutta haastava. Ehkä vielä jonain vuonna, vaikka sitten yhteistyössä useamman yhdistyksen voimin semmoinen saadaan Suomeen aikaan. Ei ainakaan tässä vaiheessa ei ole semmoinen, että nyt paljastetaan tällainen salainen suunnitelma, että ollaan Kikaa tekemässä. Ei ole vielä uskaltauduttu sellaiseen suunnitteluun. Niin, pitäisikö sen gigan olla maksullinen? Silloin se ratkaisisi rahoitusongelmaan ja sitten olisi parempi jättää, tai ei olisi niin helppo jättää väliin tulematta, kuin jos olet sijoittanut siihen jo vähän. Näissä mekoissa on aina arvotus, että kuinka paljon tulee väkeä. Tai monesti on arvotus, että totta kai se will attend siihen laitetaan, mutta Mä näen, että se varmaan karsii enemmän väkeä kuin se tuo, jos siihen pääsymaksu tulee. Niin kuin jo aiemmin tuolla juttelin, että Suomessa on totuttu siihen, että nämä tapahtumat on maksuttomia, niin varmaan siinä tulee hiukan protestihenkeäkin siinä kohtaa, jos niihin lyödään maksu. En nyt tarkoita, että joku muu järjestäjä voisi sitä laittaa, mutta voi olla, että osa ainakin jättää tulematta, jos niissä on pääsymaksu. Kyllä. Sellainen yleinen ajatus nyt ei enää liity tähän Kika-juttuun, vaan jos niin kuin, yhdistyksellä on käytössä somekanavia, niin miten ne ollaan kokeiltu, niin se on ehkä parempi käyttää, jos yhdistyksellä on se oma sometili, joku Insta, Facebook, että käyttää sitä samaa sitten markkinoinnissa myös sen tapahtuman osalta. Varsinkin siinä vaiheessa, jos hakee ihan ulkoisilta lähteiltä sitä sponsorirahaa tai muuta yhteistyötahoa, niin se on melkein ensimmäinen asia, mitä kysytään ne sosiaalisen median tilit, ja sitten jos sinne linkkaa, että joo, että meidän tapahtumalla on tämmöinen, missä on tällä hetkellä 5 seuraajaa, niin se ei välttämättä niin hirveästi houkuttele. Sitten se somen osaltakin semmoinen aika pitkäjänteinen toiminta, ja toki sitten jos sinne on saanut ulkomaalaisiakin tilejä seuraajiksi, niin sitä kauttahan se tapahtumatietous lähtee myös leviämään. Tuskin on kuitenkaan vielä semmoinen tekijä, millä sitä Kikaakaan saadaan aikaan. Ja ei sovi printtimediaa unohtaa siinä mielessä, että meilläkin
anottiin yhdestä tämmöisestä säätiöstä Rauman tapahtuman rahoitusta, ja kun Satakunnan kanssa teki jutu Porin tapahtumasta ja kuinka paljon siellä oli väkeä, niin seuraavan maanantain mulla tuli sähköposti, että ai se on näin iso juttu, että kyllä me tähän lähdetään mukaan. Täytyy muistaa näkyä mahdollisimman monessa paikassa. Joo, kyllä, ehdottomasti. Ja varsinkin näin, jos niin kuin paikallisesti niin sanotusti järjestetään, kannattaa olla näköisellä. Ja se on se ongelma, mikä geokätköilyssä rahoituksen suhteen on, että se on kuitenkin edelleen vielä varsin marginaalilaji ja varsin tuntematon laji, tai sitten he, ketkä tietävät lajin, niin ovat täysin väärässä ymmärryksessä siitä, että minkälaista harrastuksesta on kyse. Ja ei ymmärretä sitä, että minkälaisia ihmismassoja tässä liikkuu ja paljon ne tuo oikeasti kaupunkiin tai alueelle rahaa sitten liikkuessaan ja ruokaillessaan siellä. Sillä on iso vaikutus. Se pitäisi osaa hyvin markkinoida, niin tämmöiset uutisjutut on hyvä tapa tuoda sitä näkyvyyttä esiin. Tulisiko vielä jotain kysymystä, kommenttia? Aletaanko lyömään hommaa pakettiin tämä osa? Jos on vielä linjalla joku, ketä ei uskalla täällä Moden ruudun ääressä jotain kysyä, niin voi ottaa sitten ihan henkilökohtaisestikin yhteyttä ja kysellä seikkaperäisemmin, jos joku jäi vaivaamaan. Vastaillaan kyllä. Kyllä, meidän yhdistykseen saa laittaa no sieltä tulikin heti, tulee WhatsAppissa teille viesti. Meidänkin yhdistykseen saa ottaa yhteyttä, heillä voidaan sähköpostilla tavoittaa, mutta toki muitakin kanavia pitkin, jos laittaa viestiä. Kyllä me niihin pyritään vastailemaan sitä mukaan, kun huomataan ja keretään. Mutta eipä tässä nyt selvästi ainakaan isompia kysymyksiä näin ruudun ääressä tuu, niin ehkä tässä vaiheessa kiitän omasta puolestani kaikkia, ketkä osallistuivat, ja Satakunnan porukalle iso kiitos, kun olette mukana tässä toteuttamassa. Toivottavasti tästä oli nyt tukea, apua, tai jollakin ehkä mielenkiinto heräsi alkaa omalla alueella kerään porukkaa kosaan jonain vuonna tekemään suurtapahtumaa. Ei kai mitään voidaan lopetella, niin kiitoksia vaan kaikille ja hyvää illan jatkoa. Kiitos. Kiitos. Kiitos myös.